Kuluttajat ovat kaikki erilaisia. He ostavat eri asioita eri syistä. Miksi siis näyttää kaikille samaa mainosta? Nykyteknologian avulla on mahdollista tunnistaa kuluttajat ja kohdentaa heille mainontaa iän ja sukupuolen mukaan. Tai sen mukaan, mistä he ovat kiinnostuneita. Sanoma tuntee suomalaiset. Online-verkostomme käsittää yli 50 laatusivustoa ja tavoittaa jopa 95,2% suomalaisista internetkäyttäjistä. Tavoitamme noin 3 miljoonaa suomalaista viikoittain. Kävijöiden demografia saadaan selville 3 eri osasta koostuvalla tutkimuksella. Kyselytutkimuksessa kävijä vastaa tarkoin kohdennettuihin kysymyksiin. Tietoa saadaan myös sen mukaan, mitä artikkeleita hän lukee. Lisäksi klikkauksista nähdään, mitä asiasanoja luetuissa artikkeleissa on esiintynyt. Näiden tietojen avulla muodostamme kävijöistä tarkan ikä- ja sukupuoliprofiilin. Oikein kohdennetun mainoksen avulla voidaan puhutella juuri oikeaa kohderyhmää, juuri heille sopivalla tavalla. Kävijä kokee mainoksen itselleen sopivaksi ja mainostaja saa viestinsä paremmin kuuluviin. Sanoman laadukas verkosto löytää potentiaalisimmat asiakkaat kaikille tuotteille. Ota yhteyttä myyntiimme ja kerromme lisää kohdennusmahdollisuuksista.